Anna minullekin suuhuni leipä. Kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan Ufo-kontaktit ry Koivistankuja 4 92500 Alivieskan. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Alivieskan Ufo-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan Ufo-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon
kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numero. Voitteko sen minulle antaa? Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeen teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Likkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto K. Perärykimääntie 82 49212 Nuljuntavaara. Amisauto K. Ajo edestä ja takaa. Jätkö viivalle kuin tikkusantaan? Ei hätää, meiltä tehoihmeet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin. Amisauto K. Ajo edestä ja takaa. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Hillitseekö niskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 695. Amisauto K. Ajo edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeen teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat meiltä. Amisauto K. Ajo edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat meiltä. Amisauto K. Ajo edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Hillitseekö niskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 695. Amisauto K. Ajo edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeen teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta E-Type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Onko kutinaa karvaosastosta? Vaivaako häpytäin? Ei hätää, osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil, häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäit vex.
Pylkyypytinäsmöörenkat, ei uudopeiskaralinenkat, sun tosikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Missä auto koi, ajaa edestä ja takaa. Missä likkoni kansaan kaikkiin tarpeisiin? Missä auto koi, Perärykkimäntie 82, 49212, Nuljuntavaara. Missä auto koi, ajaa edestä ja takaa. Pylkyypytinäsmöörenkat, ei uudopeiskaralinenkat, sun tosikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Missä auto koi, ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan yhdessä aina. Pidetäänhän juhannushäät, onnea on täynnä meidän päät. Punainen tupa ja asuntolaina, ollaan Make
suihkuu. Seksiä tilkuu. Saatat mun tuohi sydämään, pensalla kastoin sen. Sä lykin roihahtaa, tervas kantona tuhkas palaa. Kuin sata kipinää. Rälläkää mun rakkauden sulle suihkua. Joo, kaikki mukaan. Se on raakia päänä kun runtataan. Poika sinne pesään kasvamaan. Ja rakkauden maito kermaksi vatkataan. Vatkataan. Sä veit mun tuohi sydämen, pensalla kastoin sen. Sä lykin Mulla ois tässä Alivieskan oma poika haastateltavana, elikkäs menestyksekkäälle lauluuralle ampas sun rauski. Sulla oli tossa äsken keikka, mitenkä tuo meni? Porukka oli hyvä, bändi oli kova ja on täällä kyllä naisia. Niin siis mikä bändi? Tämähän oli sellainen playback-tyyppinen ratkaisu tällä kertaa. No isäs oli playback. Mä oon live-mies. Mä oon live-mies viimeisen päivän. Mä oon ollut live-mies lapsesta asti. Ja se on semmonen juttu muuten. Kato, kun esiintyjä syntyy, se esiintyy lapsesta asti. Ja mä oon lapsesta asti ollut esiintyjä mies. Mä oon esiintynyt ja tässä mä nyt esiinnyn sullekin. Repa. Monesko keikka mä oon tänään? Tänään 3 keikkaa. Suolijoen lavalla oli ensimmäinen. Toinen oli Pirttikankaalla ja viimeinen täällä Haikolan lavalla. Ja Haikolan lava on mun erittäin rakas kotiseutu lava. Minä en tosi ajatellut koskaan, että tässä niinku tulis mitään tämmöstä, mutta hommahan meni niin, että lahjattomat harjoittelee ja ne, jotka osaa, niin ei harjoittele. Minähän oon tässä. Ja nyt minä otan teidän luunkin. Keikkoja pukkaa. Vissiin toi sun esikoislevy on myynyt aika hyvin. Älä vittu alas, saatana. En oo mitään myynyt itsestäni ilmaiseksi. En oo mitään itsestäni ilmaiseksi myynyt. Niin älä vittu alas. Niin siis levyn myynnistä oli kyse eikä itsensä myymisestä tai mistään muusta semmosesta, mutta hyvä kun tuli nyt selväksi tämä väärinkäsitys. Mutta jatketaanpa. Mulla on nyt tämä Tähtitaivas ohjelmatoimisto. Vellu hoitaa mulle keikat kaikki. Vellu on vitun kova jätkä. Se hoitaa mun kaikki keikat. Sulla on vissiin Nivalan tuiskulla saa keikka ensi kuussa. Oot semmosten niinkin isojen nimien kuin E-Type ja Kaptaan Jakin ja DJ Bobon lämmittelijänä. Soittamassa olen niitten kanssa. Voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska.
Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Onko kutinaa tarvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Puvisilla häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numero 0700 525 625. Puvisilla häpytäiden poistaja. Puvisil, häpytäiset. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Eivätkä pimut enää vilkuille! Ei hätää! Veruinen autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai flyysikuvioilla! Avisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Hilitseekö diskantti? Nuulaako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja! Tarjouksessa vain 695! Avisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Onko kutinaa tarvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Puvisilla häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numero 0700 525 625. Puvisilla häpytäiden poistaja. Puvisil, häpytäiset. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Kutinäisvyörenkaat, ei uudopeiskaraಲ್ಲಿrenkaat, sun tosikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Kevän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Eivätkä pimut enää vilkuille! Ei hätää! Veruinen autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai flyysikuvioilla! Avisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Hilitseekö diskantti? Nuulaako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja! Tarjouksessa vain 695! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Kevän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Kutinäisvyörenkaat, ei uudopeiskaraಲ್ಲಿrenkaat, sun tosikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Eikä kiesis enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet korisarjat meiltä. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää?
Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkädenpuristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Herkitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 6,5. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikauden. Leopardi tai plyysikuvioilla. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Metsäleikkari kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto KY, Venäjäkymääntie 82, 49212, Nuujuntavaara. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Suomi Mongolia seurajuhlaa Mongoolipäivää, missä käymme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Jätkö viivalle kuin tikkusoltaan? Ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennen, Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktin ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24528 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitteen osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktin ry toimittajakojan 4 92500 Alivieska. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun.
Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkukset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos.